Lokakuun kolmas päivä, ensimmäinen arkipäivä tässä kuussa. Tässä kuussa mennään vähän vauhdikkaammissa merkeissä kuin viime kuun V-logissa. Muutamia asioita ja tuohon listasijoista haluaisin teille jutella. Ensinnäkin tuossa jokunen viikko sitten oltiin Skuasliiton hallituksen kanssa päivittämässä meidän strategiaa, eli viimeksi strategiaa on päivitetty vuonna 2019 ja silloin tehtiin tämmöinen 3-vuotiskausi ja nyt oli sitten aika sen päivitykselle varsinaisesti uutta strategiaa ei sinänsä tullut, että puhuttiin päivityksestä, mitään radikaaleja muutoksia siellä ei ole. Eli vaikka tässä nyt ihan tietysti laitettiin kaikki pöydälle, että tarvitaanko ihan noihin painopisteisiin niin selkeitä muutoksia, niin tultiin siihen tulokseen, että ei tarvita. Ja siellä on edelleen 3 pääkohtaa, joista ensimmäinen päädyttiin nyt tämmöiseen, puhuttiin ennen seuratoiminnan tai laadukkaasta seuratoiminnasta ja nyt puhutaan niin kuin tämmöisestä harrasteskuossista, johon sitten on lisätty seurojen lisäksi myös hallit ja ihan noin skuossin harrastajat, jotka ei kuulu toistaiseksi vielä mihinkään seuraan. Eli vähän laajennetaan sitä skooppia siellä, eli miten me pystyttäisiin palvelemaan seurojen lisäksi halleja ja näitä harrastajia. Tietysti meidän ultimaattinen tavoite on se, että meidän selkeästi suurempi osa harrastajista kuuluisi johonkin seuraan. Se olisi oikeastaan kaikille parempi, että yleensä kun ihminen liittyy seuraan, hän sitoutuu paremmin siihen skuosyhteisöön ja yleensä pelaa enemmän. Ja sitten tietysti tähän tulee halli siinä vaiheessa kuvioihin sillä tavalla, että mitä enemmän ihmiset pelaa, sitä enemmän hallit on täynnä. Kyllä me tietysti haluttaisiin uusia toimipaikkoja Suomeen, että niin kuin tietyissä kaupungeissa, niin se kenttämäärä alkaa olemaan pieni pullonkaula, jo että kaikki ei pääse pelaamaan, ketkä haluaisi. Se on tietysti positiivinen ongelma, ja mä toivon, että joku jossain tai joissain paikoissa niin näkee tämän jopa ihan markkinarakona ja lähtee toteuttamaan tällaista. Skuoskenttä maksaa noin 25 000–30 000 euroa tehdä, eli se on samoissa hinnoissa kuin padelkenttä. Padelkenttiä nousee, taitaa mennä 1000 rikki tänä vuonna. Skuoskenttiä on 144 Suomessa tällä hetkellä. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Takaisin strategiaan, toinen strategian 3 pääpilarista on tämmöinen huippuskuos ja kaikki siihen liittyvät asiat. Tämän hetken huippuskuos ja tulevaisuuden huippuskuos, joka siis tarkoittaa sitä, että meidän pitää pystyä palvelemaan meidän nykyisiä ja tulevia potentiaalisia huippupelaajia mahdollisimman hyvällä tavalla. Ja sitten sitä kautta sit auttamaan heitä eteenpäin ja sitten tavallaan tietysti tuohon strategian 3 pilariin liittyen, eli se 3 pilari liittyy viestintään, miten me viestitään meistä sekä oikeastaan joka suuntaan, sekä sisäisesti että ulkoisesti. Niin mä sanoisin tietysti, että nämä 3 peruspilaria on siinä mielessä relevantit, että ne kaikki vaikuttaa kaikkeen ja niillä on vipuvaikutuksia kaikkeen. Eli jos me onnistutaan rakentamaan saamaan tulevaisuuden huippupelaajia, meidän on helpompi viestiä heidän jutuistaan, jos me saadaan meidän seuratoiminta toimimaan hyvin ja tämä harrasteskuos, pelaajan polkuasiat, niin silloin meillä tulee niitä huippupelaajia. Sitten kun me viestitään hyvin, niin silloin se yleensä auttaa myös sitä seuratoimintaa ja sitä harrastajahalleja myös. Eli sitten siellä aiheuttaa tämmöistä positiivista pöhinää. Eli sinänsä kaikki nämä strategian 3 pilaria liittyy toisiinsa. Tullaan julkaisemaan toi strategia tässä tämän vuoden aikana vielä. Siellä on pientä viilausta vielä menossa. Mutta eiköhän se valmiiksi siitä tule. Toinen asia, mistä ajattelin jutella, niin on varmasti moni kuullutkin.
Eli me ollaan palkattu tämmöinen konsultoiva valmentaja Suomiskuossiin, ja hän on Danny Massaro Englannista. Oli 3 hyvää kandidaattia pöydällä, ja Danny tuli valituksi sitten heistä. Ja Dannyn oikeastaan siinä on 4 sellaista peruspolkua, mitä Danny lähtee sitten auttamaan meitä. Eli on nykyiset meidän huippupelaajat, auttaa heitä eteenpäin. Sitten on tulevaisuuden potentiaalit, eli menee tuonne junioripuolelle kanssa. Ei varmaan ihan sinne nuorimpiin, mutta sanotaan 15-17. Siitä se on se ehkä ikäluokka, jota Danny tulee auttamaan. Sitten on vielä maajoukkuevalmentajat 3. polkuna, ja sitten on vielä seuravalmentajat, että näille molemmille valmentajapoluille sekä maajoukku- että seuravalmentajille niin me tullaan rakentamaan tämmöinen koulutusohjelma, jossa toi Dannyn osuus on sitten ihan olennainen juttu. Dannyn ensimmäinen stintti Suomeen osuu marraskuun puoliväliin tuonne seuratoiminnan kehittämispäivien yhteyteen, eli seuratoiminnan kehittämispäivä 2. viikonloppu marraskuuta, olisiko 12-13 päivä, jos se väärin muista, niin järjestetään Mikkelissä, ja toivottavasti mahdollisimman monesta seurasta saadaan sinne osallistujaa paikalle, eli perinteitä kunnioittaen me jälleen kustannetaan 2 ihmistä joka seurasta, matkat ja majoitus siellä Mikkelissä. Siitä lisäinfoa ihan kohta. Tässä varmaan viikon 2 sisällä tulee siitäkin. Viimeisenä asiana, kilpailukausi pyörii kovalla vauhdilla. Se, mikä mua edelleen huolestuttaa, jos mä nyt jostain huolestunut, mä en yleensä ole, mutta mistään huolestunut, mutta jos nyt jostain, niin mä en ihan ymmärrä, mistä se johtuu, että porukka ei lähde kisoihin sillä laajuudella, mitä esimerkiksi ennen koronaa, että luulisi, että me tehtiin kilpapelaajatutkimusta tai lähetettiin kyselyä kilpapelaajille tästä pelaamattomuudesta. Siitä on vuosi aikaa, silloin oli korona vielä vähän päällä, ja se oli ihan ymmärrettävää, että silloin sitä vähän pelättiin, mutta nyt se ei ole ainakaan mikään syy enää, että ei lähdetä kilpailuihin. Tietysti siinä voi olla jotain tämmöisiä niin kuin johdannaisvaikutuksia edelleen, porukka on edelleen vähän huonossa kunnossa ja ei halua lähteä sen takia, mutta mä en oikein siihenkään usko, että jos jollain on jotain ideaa tuosta, että minkä takia ei haluta lähteä kilpailuihin, onko niitä kilpailuja liikaa, en mä tiedä. Täällä on vähän peukalot keskellä kämmentä nyt, että en osaa sanoa, mistä johtuu. Että kuitenkin niin kuin, sanotaan, että juniorikisoissa on alkanut olla keitsikapeissa kohtuullisen kivasti, mutta sitten varsinkin perinteiset, jotka kävi kisoja vielä ennen koronaa. Meillä oli SM-kisat just ennen koronaa, siellä oli 150 osanottajaa, nyt meillä on tippunut tosi paljon, ja jos jollain on tosiaan idea, mistä tämä johtuu tai miten tämä saataisiin korjattua ja parannettua silleen, että porukka lähtisi kisoihin, niin tiedätte, mistä mut saa kiinni. Näyttäisi menevän aika pitkäksi velviksi tällä kertaa, mutta nyt ei ole enempää asioita. Hyvää lokakuuta ja marraskuun alusta avataan näissä merkeissä uudestaan, ja hallilla ja kentillä nähdään. Moikka!